kaikille, meikäläisten nimi on Laitila Kingen, tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on, että lokakuu eka vlogi. Joo, nyt on sitten lokakuu alkanut, eli niin sanotusti 3 kuukautta ennen jouluun. Ja joo, näin on. Tänä viikonloppuna oli aika laiska tupetus. Viikonloppu ei jaksanut tehdä mitään videoita. Vaikka mä luulen, että nyt tulee taas video, mutta eipä tullutkaan, mutta mä lupasin vähän niin kuin, että mä teen lokakuun viikonloppuisin myös videoita joka viikonloppu tämä kuu ainakin. Ja niin. En mä tiedä, miksi mä en vaan jaksanut. Mä vaan tein shorts-videoita muutama ja. Niin, mut nyt alkaa taas tupetus kunnolla ja. Joo. Anteeksi, että ei tullut mitään oikea videoita muuta kuin se Asutan 100 päivää yksin videoprojekti, sentä tuli viikonloppuna, vaikka mä olin äidillä. Ja joo. Puhelimeen on tullut jostain syystä pieni pintanarmu, mutta ei se haittaa. Joo. Näin on. Nyt on sitten lokakuu. Ja. Muistakaa, alkaa käyttämään heijastimia. Joo, vaikka en itse käytä hirveästi heijastimia, kun mulla ei hirveästi ole. Mutta ei se mitään. Joo. Kyllä mä olen tääkin saakka pärjännyt ilman heijastimia ihmeen kumma. Joo. Nyt alkaa taas tupetus. Joo. Mä taisin vähän nauttia viikonlopusta ilman tupetusta, että... Näin on. Mut joo, se on sitten moro. Tiilaa kanava. Tila. Tuliko selväksi?